Älä. Jaa. Niin pikkupoilleri oli. Paju. Se mun jaloisa vähän. Älä. Mitä mä nyt taas oon tehnyt? Kuvaa. Tää on todella epätarkka, mutta rupeamme taas tekemään videopostausta pitkästä aikaa. Ja kaupassa on rakastampi. Ja me mennään tässä nyt hakemaan pikkaloa. Ja Jossu lähtee samalla kotiin jo. Ja lähtee mun pyörällä. Mä menen sitten Jossun pyörällä. Oho. Mitä yrittää kun menee koko ajan? Mennään aina tänne ääntä käsillä. Vanhat voi vittu. Nyt sit mä en halua käydä. Täällä voi hyvin olla. Ja punkkeja ainakin, kyllä riittää sitä joku, mutta hyvin helvetti. Mä vaan menen täällä perässä. Mulla ei oo ponia, mulla on vaan jalat. Ui. Miksi mä jäin tänne jälkeen taas? Noita kuvia pitäisi ottaa. Tämä on hyvä kuvaamaan, kun mä katselen minne samalla mä kävelen. Lampi. Tuutko sä? Se kuuli jotain ääniä. Me jouduttiin nyt kääntymään, koska tuo on joku ihmeen mettäkone. Me ei tiedetä, onko se siinä tiellä, niin me ei ottaa sitä riskiä kääntyä sinne. Käännään tästä nyt. Oi, terveys terävää. Käännyttiin takaspäin. Ai kyllä sit jo. Häiski. Vittu, et vaikaa kuvata. Ollaan kohta kotona. Voi kuka tossa. Täällä kotona.
Suu. Syvää. Me ei tiedetä, mutta tää... Mistä ei toimi tää zoomi? Pähkinä on ehkä raskaana, sillä sen maha on ihan sikaiso, eikä se oo tullut laitumella. Puhu vaan pähkinästä! Eikä se oo tullut laitumella olemisesta. Toisin kuin mintumaha. On ollut ihan laitumella ihan yhtä kauan. Mintumaha. Minttu pääposi tee. Minttu! Ja pähkinämaha. Pähkinä voi olla tiineen. Onko kivaa? Hello! Hello! Näille tuli äsken kauhean tappelu. Minttu määräili. Pähkinä. No joo, mennään sisälle.